Hei what's up, tervetuloa mun uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan Fortnitea ja meillä on haaste, joka on vain vihujen lootit. Ja se meinaa siis sitä, että kun me tapetaan vihu, mä joudun ottaa sen koko inventori ja heittää mun koko inventorin menee. Et jos mulla on minei, skari, aara, mitä ikinä, niin mä joudun heittää ne menee ja ottaa sen harmaan pumpun, joka sillä vihulla on. Toivottavasti ei oo. Mennään vaikka Sifty Saftiin, kun ei ole täällä Siftissä vielä käyty. Kuitenkin ihan mukava tämmönen mainauspaikka, vähän niinkö Minecraftissa. Tosiaankin. Mutta tosiaankin. Musta tuntuu, että haaste tulee olemaan vaikea ehkä, koska ainakin tässä alussa, koska jos vihulla ei ole mitään aseita ja tässä on paljon jätkiä, niin sitten ja mä tapaan jonkun vihun, jolla ei ole mitään aseita, niin sitten mun pitää etsiä uudet lootit. Ja siinä voi kestää sekunti. Okei, me löydettiin tähän kirpputorille niin sanotusti. Mä en tiedä miksi tänne nimi on kirpputori. Me saatiin just haut. No vedetään nää minuutin, niin ei ainakaan menetetä minei. Taisi niin. Et me menetetään vaan yksi mini, jos me menetään mini. Okei. Paljon mä tähän hittasin, en tiedä. Nice, sieltä pum. Täällä oli nää. Okei, täällä oli ihan hyvät setit. Meillä on aseet kuitenkin. Se on ihan positiivinen asia. Nyt täällä kaverilla oli haulikko meillä ja AR-SMG, nice. Haulikko AR-SMG, tää on ihan fair loot täällä jatkalla. Mennään vaan suoraan puskeen, mä sanoisin. Käydään vaan suoraan fokus. Ei tarvitse niin sanotusti miettiä. On tuolla ylhäällä. Vai onko? On. Jossain tässä. Bro! Toi melkein niin pitää heittää kaikki mun invest pois. Mitähän mulla ei ollut? Mulla ei ollut. Okei, nää oli varmaan toitten tai mun vanhoja. Okei, nyt mulla on varmaan vihujen lootit. Ja pitäis joku medari löytää niinku pakolla. Pitäis medari löytää pakolla. Niinku pakolla. No vähän parempi SMG tosta. Tykkään ehkä mieluummin tästä SMGstä. Okei, me ollaan kliarattu varmaan tää koko Sifty Saftilla. Ollaan kliarattu tosiaankin Sifty Saftilla. Nice, vähän pandagee. Vois mennä tyyliin tonne Tilted Towersilla on päin puskea. Tilted Towersilla on ja hakataan vähän raksaa ennen kuin mennään sinne. Raksoja mun ei tarvitse ottaa vihuilta, koska se menisi ihan sairaan vaikeaksi, mutta kyllä mä nyt inventori otan aina vihulta. Miten näistä ei saa melkein yhtään kiveä? Tai mitä toi on? Niin. Okei, mä kuulen tuo fightin ääntä. Ihan WV. Mä en oo tehnyt pitkään aikaa videoa, niin tää tuntuu vähän vaikealta. Tuntuu vähän hieman vaikealta tosiaankin. Tai siis ei vaikealta, mutta se niinku... En tiedä mitä tässä niinku jäppäis. Hän läkännyt noissa videoiden tekemisessä, mutta nyt mä en läkkää. Mä nyt alan grindaa taas. Kerran viikossa video. Tekit. Sellainen grindi pitäisi ehkä olla päällä. Okei, täällä on joku jätkäläinen. Okei, musta tuntuu, että käydään tappaa toi jätkä ekaks. Se meni tänne alas. Nice. Okei, pum. Ja oliks täällä SR? Eikö mikä toi? Haulikko. Oliko täällä haulikkoa tällä kaverilla? Ja nää oli mun. No. Täällä ei ollut haulikkoa. Vähän on laki. Käydään vaan puskettaa suoraan tääkin jätkä. Ei silleen kiinnosta. Venäpäs sekkanut kaveri. Toi oli ton. Venä, mä pleisasin nyt turhaa nyt. Okei, chillaa kaveri, chillaa. Okei, musta tuntuu, että me vaan pädätään menee. Älä ammu mua ilmaan! Yes, hyvä. Okei, meidän pitää löytää jostain meille settiä. Me ei saatu sitä haulikkoa, mikä täällä kaverilla oli. Joka on vähän unlucky. Tosiaankin lähdetään nyt menee.
Etsitään itsellemme vähän HP:ta ehkä. Ja haulikko. HP:ta ja haulikko. Se voisi olla ihan hauska. Ei! Mä melkein kuolin Faldamäkeen. Noin. Mitäs on Tsepa? Mä pelasin vahingossa kaikki mun noi trapit menee. Okei, nyt tästä tuli HP, nice. Saadaan käytännön fullit. No ei kyllä ihan, me saadaan joku 130 HP tästä, miten sama. Tarvittais se haulikko vielä. Ja vähän sieldiä kantaa. Tai ihan sieldiä vaan suuhun. Se voisi olla parempi. Okei, tossa olisi meille puskala aina. Mennäänkö tyyliin takas tilttiin? Musta tuntuu, että voitais mennä takas tilttilään. Takas tilttilään, kun ollaan löydetty haulikko jostain. Jos löydetään. Tai joku vihu, jolla voisi olla haulikko tässä matkalla. Olisikohan tästä ollut haulikkoa meikällä? No ei näköjään, tää on luutattu ihan. No ei täälläkään kyllä oo sitä haulikkolaista. Ehkä me otetaan tää SMG, niin pystyy boksissa hämpäränä. Nyt mennään puskeen vaan takas tilttiin, tapetaan se yksi jätkä, kun mä oon rannassa. Tyyli. Tai jos tässä matkalla tulisi joku Ducheni vastaan. Mutta siellä jäi sinne toi haulikko, niin mähän saa ottaa tosta toinen se haulikko, jos se jäi tähän jo. Kyllähän mä sen saa ottaa. Kuka mua kieltää? Koska eihän se ollut mun. Niin jos se johonkin tähän jäi. Kun mä oon ihan 100% varma, että täällä jätkällä oli haulikko kuitenkin. Kyllä se mua... Sillä... No niin, tossahan se on. Noin. Nyt meillä on setit. Ja nyt tästä vaan pädi. Ja käydään puskeen kun Duchon. Okei, tässä on vähän parempi haulikko näköjään. Vähän parempi haulikkolainen. Ei, mikä mun haulikko nyt lähti? No niin, kiitos. Mä olin siis nipaa jonkun jätkän täältä päältä. Se vois olla aika hieno. Se vois olla aika hieno. Ehkä mä vaan lähdetään tonne bootleikille päin. Siellä vois olla jätkiä. En mä tiedä. Otetaan tyyli, että mihin alue menee ja sitten sen jälkeen katsotaan tilanne. No tiltti on alueella vielä. Jos joku eksyis vaikka tilttiin päin. Mä pystyn vievindistään sen käppiin, niin mä näen tonne. Jos tuo hiippailee joku. Tai se ampuu pää irti. Pitäisikö minä vaan seisoo johonkin tähän näin ja olla vaan hiljaa? Joo, koska vaan puska. Tää en mä tiedä kyllä. Pitäisikö mennä joku vuoren päälle snipaa joku? Mutta sitten kun jos mä snipaan jonkun, niin sitten mä joudun heittää kaikki mun luurit. Siinä ei mitään logiikkaa. Niinku missä kaikki vihut nyt on? Mä en haluais lähteä ihan niinku... mihinkään... Jorpekkoon kävelymatkalle. Kai mä lähden pikku kävelymatkalle. Tässä kun ei oo oikein muutakaan tekemistä. Musta tuntuu, ne tulee täältä. Kaikki vihut. Tuolla varmaan eniten vihuja. Jossain tuolla. Niinku tässä. Mä sanoisin, että ehkä sinne pois mennä. Voitais kyllä mennä takas sinne padille. Tyyliin. Vai onkohan mulla päde invis? Ei oo. Onko tossa menee? Näköjään. Please puske mua, broidi. Please puske mua, broidi. Okei. Kaverilla on kyllä reim. Miten mun puska ei mennyt rikki? Miten mun puska ei mennyt rikki tosta, kun mä ammuin? Tai siis kun toi ampui mua. Eiks puska nykyään pysty menee rikki vai? Ja miten mä otin damakea, kun mulla on puska täällä? Vai miten nää puskat toimiikaan? Onks tää vaan niinku onks tää niinku vaan loputtomasti mulla päällä nyt? Tää puska. On näköjään. Täällä on tää broidi, käydään hakkaa tää hengiltä. Tossa juoksee. Satane. Whitey. Toi on niin lovi jätkä. Et kuule yhtään mene minnekään nyt. Tää on niin lovi. Mihin tää nyt juoksi? Tonne.
Broidi, älä juokse minnekään. Nyt ei karata, Broidi. Okei, sieltä. Kaverin setit. Okei, kaveri oli ihan ok setit. Otetaan tää iso tosta. Tällä ei ollut snipua, mä oisin halunnut snipun. Snipu on niin hauska kuitenkin. Se voi mitään. Okei, ja sniperi. Leikit, mä oon niin hyvä, mulla on niin hyvä tuuri. Heti kun mä halusin snipua, niin mä sain heti snipun. Täällä jätkällä on jossain pädi. Joo, tossa se näköjään on. Vois pädää tyyliin menee. Tuolla on jo jätkä. Tuolla on jätkä. Okei, mä puskentaan tällä pädillä. Pusketaan tää jätkä pädillä. Mennään tän puun taakse, niitä ei pysty ampumaan mun haarella. Mitähän tääkin tekee? Okei, tää lähtee karkuun. Cracky whitei. Okei, mulla on niin bärein. Hyvä, etten juossu, mutta tuohon trappiin. Se ois aika nolo. Kelakko mä juossu tuohon trappiin. Okei, kaverin setit. Siitä. Okei, tää oli 2 nipua. Ei, mitkä setit tällä jätkällä oli? Tää oli ihan kauheet setit. Ja siis en hyvällä tarkoita. Olikohan tää iso mun? Mä en edes muista. Olikohan tää iso mun? No ihan sama, ei sillä mitään väliä varmaan. Vaikka ei ois ollutkaan. Tai siis ois ollut. Tai ehkä mä vaan jätän sen tänne, jos mä en oo varma. Ehkä mä jätän toi ison tänne. Okei, nyt meillä on hyvät setit. Otetaan tuplasnipu. Täällä olisi tuplasnipu. Okei, Gyreim. Okei, mulla on Gyreim. Se on huomattu. Mulla on Gyreim. Mä en kyllä tuota SMG varmaan halua ottaa. Se on vähän väärä. Siis tuolla ei ollut mitään sanaa tuolla jätkällä. Tuolla ei ollut mitään. Toi ei edes kerännyt ländää. Ne vähän liian Gyreim. Täällä on 4 jätkää. Mä olkois voitettu tätä haaste. Se on aika helppo haaste sinänsä. Pari kuodia tohon. Ajankuluks voi vetää pari. Harvi kun mulla ei oo nää sitä snipua. Mä oisin halunnut kyllä snaippaa jonkun ilmaan. Tonkin jätkä mä oisin voinut vaan snaippaa ilmaan. Se ois ollut niin nättiä. Pitää kyllä tehdä vikalla vihulle silleen, jos se... No, tossa on näköjään. Mitä tääkin jätkä tekee? Mitä nää jätkät niinku tekee? Onks näillä aivoja päässä? Onko näillä jätkillä aivoja päässä? Mä en näe mitään, kun mulla on tää... Mulla on tää Hicksin puska. Mä en näe. Okei, nyt niin kiitos kun rikoit mun puskan. Enää mulla oli tyyli... Kyllä mulla... Noin, nyt mulla on ehkä... Noin, oikee. Sitten nyt tästä näin vaan tän luutit. Noin. Jotenkin tolleen. No niin tää! Ai, nyt osunut. Oiks ollut clean? Mä vaan pudotan tää. Kirmeisesti mä vaan pudotan tän jätkä. Joku kringe. Kringe lapsi. Ja pudotettu. Tähän kaveri pystyy. Ja sieltä. Helppo! Okei, tosta pum. Sen jälkeen. Okei, täällä oli ihan hyvät setit. Vaikka mä en kyllä oikein tästä aaresta tykkää. Tai kyllähän tuolla osuu aika hyvin, mutta... Kyllä ihan hyvät. Täällä on ihan 1 jätkä jäljellä, nice. 1 jätkä jäljellä.
Ja jos me voitetaan tää, niin jokainen käydä pistään koodin Ranskafortin item shopiin. Sanotaanko sen verran. Se ei ollut haaste eikä mikkään. Ei ollut haaste eikä mikkään. Ei ollut haaste eikä mikkään. Missähän tää vika jätkä nyt mahtaa olla? Ois kuulunut pädiin vissiin. Noin mulla näköjään. Me varmaan pädätään sitten alueelle. Mä haluan snipaa. Okei, tehdään nyt silleen, että mä heitän kaiken muun pois paitsi snipun. Mä haluan snipaa tän vikan jätkän. Eli kultainen snipu. Tää on oikeesti niinku historiallista. Tää on historiallista. Kultainen snipu. Ei ollut pitkä aikaa kultaista bolttia Invissä. Missähän tää kaveri nyt on? Tuo veikkauksia. Musta tuntuu tää kämä jossain talossa ehkä. Kämä ehkä jossain talossa. Tässä on ne... Aloitinko mä Shiftix Ftistä? Aloitin vissiin. Niin tässä mä tapoin ne ekat jätkä. Tai sen ekan sit tossa toisen. Aika nice. Tästä se jo kaikki alkoi. Tästä se kaikki. Miten mä missaan tuolla tän? Okei, tää on joku ihan botti. Tän mä haluun no-scopaa. Eka vedetään jalkaa. Pitää eka jalkaa ja sitten se eikä no-scopata. Tai ehkä vedetään klipille. Rauhoitu. Bro. Rauhoitu. Pitää eka jalkaa ja sitten se jälkeen no-scopata. Ja sieltä. Ei olekaan hirveän hieno, mutta ihan sama. Ei se haittaa. Ei se haittaa. Ja muistakaa laittaa tilaa jokainen kanava. Tilatkaa jokainen kanava. Tykätkää videosta. Ja laittakaa koodi Ranskafortin item shopiin. Juurikin näin.